katsoen, se olisi paskavitsi battle. Täytyy tehdä vähän inspiroittiin tästä A-lapsen videosta. No, aika vanha video kuitenkin, mutta silti hyvin videot. Ja lähdetään tehdä paskavitsi battle. Eli eka minä vastaan Olli, sit Oiva vastaan Olli ja sitten on minä vastaan Oiva. Ja sitten jene, kyllä tiedätte. Miksi röllinpöytä uppasi? Siitä puuttui tilipitappi. Laura, okay. Nyt pistä mulle. Miksi jääkiekkoilijat eivät uskalla mennä Helsingin linja-autoasemalle? No. Kampista joutuu jäähylle. Ei pistettä. Aku voitti tännerä. Mä katson. Tuo oli kriina. Mä naurattin jo valmiin. Mä näyttää se mun yksi vitsi. Milloin on huonon keli? No. Kun on kikkeli. No niin, Ollille yksi moja. Noi. Mitä ärrylkäinen Jeesus sanoi ristillä? Kohta ei enää naulata. Mä tiesin. No niin, kaikille tuli yksi piste. Mennään seuraava kiekka. No niin, se Toivo sanoi mulle. Jei. Miten saadaan 4 mummua kiroilemaan? No. Laitetaan 5. mumma huutamaan bingo. Mitä lohikärmys sanoi äänessä ritarin? No mitä? Ei taas purkki ruokka. Siis tuota mä. En mäkään, mä tajun kyllä tota. Mikä on kirkasta ja haisee pahalle? No. Kirkan paska! Aku sanoi. Miksi kääpiö nauraa juostessaan? No. Ruohu, kun pitää sen palleja! Mitä isä sanoi, kun laittoi lapsensa karuselliin? No. Pistetään vahinko kiertämään, mitä se tuli. Mikä on maailman makein lintu? No? Tikkari. Mitä Jari Sillanpää teki Joensuussa? No. Se on ihan Joensuun oma asia. Mennään seuraava. Mitä norsu tapahtuu, kun norsu istuu dokkarin päälle? No. Jännitys tiivistyy. Mikä on pilates suomeksi? No. Nelilassut. Siihen meni tämmöset puoli tuntia. Mikä on oppilaiden mielestä pahin tori? No. Rehtori.